Tää on kova peli. 1-6 hanspakki. Joo. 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 Tätäks sä mulle suosittelet? Tyttöjä auto. Tää on tiiäksä oikein löytö. Pelit ja vehket viimeisen päälle, radio, C-kasetti soi. Mikä vittu teitä porilaisia oikein vaivaa? Ollut yhdellä eläkeläisellä, naisopettajalla. Alkuperäisihminen. Omistaja. Huoltokirjaa ei ole ymmärtänyt säilyttää, mutta näkee sen päälle, että kovasti ollut rauhallisessa. Hyvä ja halpa. Tyttöjä auto, tyttöjä auto, tyttöjä auto, tyttöjä auto, tyttöjä. Mikä vittu teitä porilaisia oikein vaivaa? Vaat virran päälle kokeile. Oi Sanna, Sanna, tahdon sua panna. Suhtaudun nyt arvokkuudella. Oi Sanna, Sanna, villua jo anna. Semmonen herkkuperse.